Hyvää sunnuntaipäivää ja rauhaa ja siunausta teidän päivälle tänään. Olette jokainen lämpimästi tervetulleita tähän tilaisuuteen ja myöskin kaikki, jotka myöhemmin YouTubesta katsotte tätä lähetystä, olette tervetulleita seuraamaan tätä tilaisuutta. Otetaan tässä sitten yhteislaulu 359. Käden alla isän rakkaan. Ja tässä esteenä tulee olemaan Sanne Jokela ja Johannes Holmin esilaulajana. Pietarin saarna tässä, mutta mä luen täältä lopusta
vielä tästä Pietarin puheesta, eli 38:42. Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, että ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Ja monilla muillakin sanoilla hän vakaasti todisti ja hän kehoitti heitä sanoen, antakaa pelastaa itsenne tästä nurjasta sukupolvesta. Jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksessa. Näin lähti evankeliumi etenemään Pietarin saarnan vaikutuksesta. Tuli 3000 uskoa siellä ja nyt me on eletty 2000 vuotta tämän tapahtuman jälkeen. Ja niin kuin tässä viimeisessä jakeessa sanottiin, nämä opetuslapset, ihmiset, jotka tulivat uskoon, löysivät Jeesuksen, niin he pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksessa. Ja näin uskovat ovat pysyneet näiden vuosituhansien aikana ja evankeliumi on mennyt eteenpäin ja monet ovat saaneet kohdata Jeesuksen pelastajana ja syntien sovittajana. Ja tänäkin päivänä me täällä saamme noudattaa tätä sanaa, olla kuuntelemassa opetusta ja myöskin saamme nauttia tästä keskinäisestä yhteydestä. Uskovien yhteys on erittäin merkittävä asia meidän elämässä. Ja sitten myöskin sanotaan leivän murtamisessa, eli nauttivat ehtoollista. Ja Jeesushan sanoi, että niin usein kuin sen teette, tehkää sen minun muistokseni. Myös se on meille tärkeä uskovina toteuttaa. Ja rukous, mistä tänään kuulemme vielä enemmän, niin rukous on myös yksi merkittävä asia tässä uskon elämässä. Mutta nyt me käydään rukoilemaan ja pyydetään siunausta tähän tilaisuuteen. Me kiitämme Jeesus siitä, mitä sinä teit, kun valmistit meille pelastuksen. Ja kiitämme siitä, että Pyhä Henki tuli tänne alas ja on ollut auttamassa niin, että evankeliumi on mennyt eteenpäin. Kiitämme siitä, että monet ovat kuulleet evankeliumin ja vastaanottaneet sen ja saavat edää sitä todeksi tänä päivänä. Kiitämme siitä, että tänään saamme olla tässä yhdessä seurakuntana koolla ja saamme kuulla opetusta, saamme nauttia yhteydestä. Herra, saamme kokea, miten sinä meitä hoidat, kasvatat, viet eteenpäin uskon tiellä. Herra, kiitämme siitä, että tänä päivänä, jos joku ei vielä tunne sinua pelastajana, tänään on pelastuksen päivä. Tänään voi avata sydämensä sinulle, Herra, saada syntinsä anteeksi ja lähteä elämään sinun kanssasi ja päästä eräänä päivänä taivaan kotiin. Herra, kiitos, että siunaat Vesaa tässä puheessa ja siunaat Johanneksen poikia laulussa ja jokaista, joka tässä palvelee. Ja kiitos, että siunaat jokaista kuulijaa niin, että voimme saada osaksemme sen, mitä haluat meille tänään antaa. Ja Herra, kiitos, jäät olemaan kanssamme. Aamen. Johanneksen pojat tulee tässä laulamaan 3 laulua ja niiden laulujen jälkeen otetaan yhteislaulu numero 407 ja kerätään rahalahja seurakunnan toimintaa varten. Ja tämän kolehtilaulun jälkeen meidän pastorimme Vesa Leinonen tulee puhumaan. Thank you.
hän vaelsi kerran tiellä Israeliin. Hänen luoksensa saapui joukko tungeksien, ja he tahtoivat saada voiman kosketuksen. Yksi kosketus vain viittaa vapahtajain, sairas terveyden saa, tuskat pois katoaa, voima taivaallinen, yliluonnollinen, sama tänään niin on, aina muuttumaton. Jeesus heikkoja auttoi, armon lahjoitti hän. Synnit anteeksi antoi, kävi luo kärsivän. Epätoivon ja tuskan lievityksen hän toi, päästi sorretut rauhan, kaiken tehdä hän voi. Sana Herralta vain töytyy myrskyinen sää, aallot ankarat vain, Jeesus voi hiljentää, voima taivaallinen. Laulan, kun rauha nauttii.
Kansasta laulan, nyt kotimatkallaan, ja kerran autuaana taivaan riemussa. Kerran päättymäinen retki,
jospa yksikään ei kerran jäisi ulostuskaan vaivaan, vaan me kaikki luokse Herran pääsi sinne. Herran siunaamaa sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Kiitokset Ritvalle hyvistä aloitussanoista ja Johanneksen pojille ja säteille näistä lauluista. Siitä on hyvä jatkaa Jumalan sanalla, ja tekstihän on Efesolaiskirjeen 6. luvusta jakeesta 18 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella, rukoillen joka aika hengessä ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolesta. Ja minunkin puolestani, että minulle kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin salaisuutta, jonka tähden minä olen lähettiläänä kahleissa, että minä siitä rohkeasti puhuisin niin kuin minun puhua tulee. Me olemme tässä kuluvan syksyn aikana käyneet läpi Jumalan koko sota-asua. Ensimmäisessä saarnassa me tarkastelimme tämän sota-asun 3 ensimmäistä osaa, jotka olivat totuuden vyö, vanhurskauden haarniska ja alttiuden kengät. Tarkastelimme myöskin uskon kilpeä, pelastuksen kypärää ja hengen miekkaa. Tänään me katselemme rukousta. Se ei ole varsinainen sota-asun osa, mutta se vaikuttaa kuitenkin tämän meidän sota-asumme ja koko hengellisen taistelumme taustalla. Ilman rukousta ei parhainkaan sota-asu pääse siihen käyttövalmiuteen, johon se on tarkoitettu. Me koemme monesti rukouksen velvollisuutena ja pakkona. Emme etuoikeutena. Moni miettii, miksi yleensä rukoilla. Enkä minä voisi vain vetää mutkat suoriksi ja tarttua käytännön toimiin. Miksi rukoilla, kun näyttää siltä, että Jumala ei välttämättä vastaa minulle? Ja hänhän muutenkin jo tietää minun tarpeeni. Tosiasia on se, että Raamattu kehottaa meitä rukoilemaan hyvin monissa kohdin. Rukoilemaan hellittämättä ja periksi antamatta. Se on osa tätä meidän hengellistä taisteluamme. Jumalalla on tapana vastata meidän rukouksiimme. Jumalalla on tapana vastata meidän rukouksiimme. Yrjö Müller piti aikoinaan niin sanottua rukouspäiväkirjaa. Minä pidän päiväkirjaa, mutta en pidä rukouspäiväkirjaa. Hän piti. Ja elämänsä loppupuolella hän laski, että oli saanut konkreettisen rukousvastauksen noin 50 000 rukoukseensa. Se on aika paljon. Hän oli uskon mies. Hän oli rukouksen mies. Hän oli hellittämätön rukoilija ja luotti Jumalaan kaikissa asioissaan. Tässä Efesolaiskirjeen 6. luvussa sanotaan, että meillä on taistelu, ei verta ja lihaa vastaan, vaan pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita ja pahuuden henkiolentoja vastaan. Raamattu sanoo, että meillä on taistelu. Meillä ei ole sotaa. Taistelun ja sodan välillä
on pienoinen ero, ne ovat kaksi eri asiaa. Venäjällä valehdeltiin pitkään kansalle, että Ukrainan sota on niin sanottu erikoisoperaatio, kaskunen rauhanoperaatio. Tarkoitus oli vapauttaa Ukraina natseista. Jos joku mainitsi sanan sota, hänet voitiin vangita. Tämä kielletty sota on kestänyt kohta yhtä kauan kuin Suomen jatkosota, ja siinä on kuollut kymmeniä ja kymmeniä tuhansia sotilaita, nuoria miehiä. Ja nyt Venäjälläkin aletaan jo kas ihmettä puhumaan sodasta. Paholainen haluaisi uskotella meille kristityille, että me olemme sodassa, mutta me emme ole sodassa. Meillä on vain taistelu. Tiedätkö, että sota on voitettu, Jeesus on voittanut sodan. Ilmestyskirjassa kerrotaan, kuinka syttyi sota taivaassa ja se sota voitettiin. Lucifer joukkoinen heitettiin maan päälle ja paholainen lyötiin toisen kerran täällä maan päällä, kun Jeesus kuoli ristillä ja nousi ylös kuolleista. Meillä ei ole siis sotaa, mutta meillä on taistelu. Jokaisella meillä on oma taistelumme. Raamattu kehottaa meitä käymään uskon jalon taistelun. Näin Paavali sanoi Timoteukselle. Ja rukous kuuluu tähän taisteluun. Esimerkiksi roomalaiskirjeen 15. luvussa jakeessa 30 sanotaan tällä tavalla. Mutta minä kehotan teitä, veljet, Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta ja hengen rakkauden kautta auttamaan minua taistelussani, rukoilemalla minun puolestani Jumalaa. Paavali tarvitsi apua. Ja mistä sitä apua tuli? Sitä tuli seurakunnan rukoustaistelusta. Rukoilkaa minun puolestani, sanoi Paavali. Ja hänellä oli myöskin syitä, jotka hän myöhemmin tässä mainitsee. Rukous on hyvin, hyvin tärkeä osa tätä jumalallista taisteluamme. Ruotsalaissyntyinen evankelista, Kanadassa vaikuttava Peter Jangreen, joka on käynyt täällä Suomessakin, sanoo hyvin kirjassaan Toisen kosketuksen voima. Satuin saamaan tällaisen kirjan käsiini ja luen siitä joitakin katkelmia. Sivulta 17. Me emme ole vain voittajia, me olemme enemmän kuin voittajia. Jeesus voitti helvetin vallat meidän puolestamme ja me olemme hänen voittonsa edun saajat. Jeesus teki kaiken työn jättää meille yksinkertaisen tehtävän vastustaa paholaisen juonia. Ja edelleen, kun tätä todellista hengellistä sodankäyntiä kuvataan Efesolaiskirjan luvussa 6, niin siellä ei ole mainintaa siitä, että meidän tulisi liikkua eteenpäin, edetä tai vallata alueita. Hyvä uskon taistelu ei ole sitä tarkoitusta varten, että kristityt kuvittelisivat pahojen henkien mellastavan heidän seurakuntiensa tai rukouskokoustensa yllä. Uskovien kokoontuessa saatanalla ei ole mitään auktoriteettia. Silloin Jeesus on meidän keskellämme. Ja vielä seuraava. Missään kohtaa Raamattua emme näe apostolien nimeämässä tai nuhtelemassa kaupunkien yllä olevia demoneja, aivan kuin jonkin maagisen rukoustekniikan avulla evankeliumi ilmestyisi heille. Peter Jangreen, kansainvälinen evankelista, on kiistanalainen hahmo, mutta täytyy sanoa, että tässä hän ainakin kirjoitti asiaa. Peter Jangreenin nykyinen vaimo on muuten Suomesta. Itse asiassa me kävimme samaa lukiota aikoinaan. Hän oli pari vuotta alempana. On olemassa myöskin oppi, jossa pahoja henkiä sidotaan rukouksella. Se ei ole mikään uusi oppi, sitä on ollut jo kauan. Ehkä olette joskus kuulleet tällaista sitomista. Tuossa äsken lukemassani tekstissä Peter Jangreen totesi, että
Raamattu ei tunne tällaista oppia. Kysymyksessä on väärin käsitetty jae Matteuksen evankeliumin 16. luvussa. Siellä Jeesus sanoi Pietarille, minkä sinä päästät maan päällä, on oleva päästetty taivaissa. Minkä sinä sidot maan päällä, se on oleva sidottu taivaissa. Lestadiolaiset ovat ymmärtäneet tämän jakeen hyvin. He ovat ymmärtäneet, että se on avainten valta. Valta päästää synneistään. Mutta toisaalta he ovat sitten ymmärtäneet sen vähän väärin siinä, että he kuvittelevat, että vain heillä on se avainten valta. Kysymys on avainten vallasta päästää synneistä katuva syntinen ja sitoa se ihminen, joka ei kadu eikä tee parannusta. Jeesus sitoi väkevän miehen. Jeesus riisui aseista väkevän miehen. Väkevän miehen, jonka aseena oli synti, sairaus ja kuolema. Hän on riistänyt ne aseet. Totta kai ne vielä vaikuttavat. Synti vaikuttaa, mutta se on sovitettu. Sairaus vaikuttaa, mutta se on väliaikaista ja se voi parantuakin. Ja kuolema on kukistettu. Jeesus on voittanut väkevän miehen. Hän on sitonut väkevän miehen ja meidän ei tarvitse enää sitä ruveta sitomaan. Kyllä sinä tietysti saat sitoa pahoja henkiä niin paljon kuin haluat, mutta ei siitä mitään hyötyä ole. Ei siitä mitään hyötyä ole. Tällaiset ajatelmat menevät joskus aika hurjiksi. Minulla on täällä kirja, jonka hankin jo 1980-luvun lopulla, Robert Sliardon Valloitusvoima, pieni kirja. Muistan, kuinka eräs helluntaiherätyksen merkittävä pastori ja johtaja mainosti tätä kirjaa jossain kokouksessaan. Hänellä oli se mukana, hän myi sitä. Oli vähällä puuttua tilanteeseen ja sanoi, että tuota kirjaa sinun ei kannata mainostaa. Siinä on hyvää, mutta siinä on paljon enemmän huonoa. En kuitenkaan viitsinyt sanoa, koska eivät tällaiset kaverit yleensä kuuntele kaltaisen ihmisen varoituksia. Tietysti on hyvä aina varoittaa, silloin pääsee niin kuin omasta vastuustaan. Tämä Robert Sliardon oli varsin tunnettu nuori julistaja 1980-luvun lopulla. Hän kirjoitti jopa kirjan Kävin taivaassa. Runsaat parikymmentä vuotta sitten hän, joka mainosti itseään Paavalin kaltaisena poikamiessaarnaajana, jäi kiinni homoseksuaalisesta suhteesta oman kirkkonsa nuorisotyöntekijän kanssa. No sehän ei Amerikassa estä työn jatkumista. Sehän jatkuu jossain muussa muodossa, perustetaan uusi palvelutehtävä tai ministeri ja mennään eteenpäin. Mutta mitäs mieltä olet tällaisesta ajatuksesta? Tämän kirjan sivulla 69. Jos me saamme koko Jeesuksen Kristuksen seurakunnan tekemään näin, me voimme potkaista saatanan pois planeetaltamme. Me sidomme sen niin, että se ei pysty liikahtamaankaan. Uskotko sinä tällaiseen? Ei tähän voi uskoa, mutta on suuri joukko niitä, jotka uskovat tähän. Ja ajattelevat, että kunhan me pääsemme hengellisesti tarpeeksi pitkälle, me sidomme saatanan kokonaan ja heitämme sen ulos täältä. Mutta emme me tämän maailman Jumalaa heitä ulos täältä planeetalta ennen kuin Kristus saapuu, sitoo sen ja heittää syvyyteen. Sitten kaikki on ohi. Mutta kun oikein ammutaan yli Jumalan sanan, niin tällaisiinkin käsityksiin voidaan tulla. Usko sinä se, että Kristus on sitonut väkevän miehen, riistänyt sen aseista ja hankkinut meille voiton. Hän on voittanut tämän sodan. Ja sen tähden meidän ei tarvitse tuhlata ruutia, vaan me saamme kohdentaa rukouksiamme oikealla tavalla. Meillä täytyy olla oikea kuva meneillään olevasta taistelusta pahuuden henkiolentoja vastaan. Kun apostoli Paavali puhuu tässä tekstissämme rukouksesta, hän ei nyt viittaa mihinkään roomalaisen sotilaan symboliseen varustukseen. Hän olisi toisaalta voinut sen tehdä. Hän olisi voinut verrata rukousta roomalaisen rivisotilaan tai upseerin harteilla olevaan viittaan. Roomalaiset sotilaat kantoivat viittaa. Sen tehtävänä oli lämmittää ja suojata
lämmittää ja suojata. Viitta oli väriltään kullanvärinen tai punainen. Se oli tehty villasta ja sitä kutsuttiin latinaksi sagumiksi. Minun mielestäni tässä roomalaisen sotilaan viitassa on jotain, joka voidaan liittää rukouksen todellisuuteen. Mitäs Raamattu sanoo Jesajan kirjan luvussa 61 ja jakeessa 3? Sinä saat vaihtaa masentuneen hengen ylistyksen viittaan. Siinä käytetään sitä sanaa vaippa, mutta sehän tarkoittaa viittaa. Ajattele, sinä voit vaihtaa masennuksen hengen ylistyksen viittaan. Ja kun Raamattu puhuu Pyhän Hengen voimasta, sitäkin verrataan eräänlaiseen pukuun. Täällä kuulimme helluntaipäivästä ja Jeesus sanoi siellä Luukkaan evankeliumin luvussa 24, että teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Eli vaikkei Paavali sano sitä tässä tekstissä, niin minä voisin melkein ajatella, että rukous on meidän viittamme, rukous on meidän asumme. Pyhän Hengen voima on meidän viittamme. Tiedätkö, että rukous lämmittää, aivan kuten sotilaan viitta lämmitti häntä kylminä päivinä? Oletko koskaan kokenut rukouksen lämpöä? Joskus saattaa ihan konkreettisesti, kun rukoilee jonkun puolesta, tuntea lämpöä käsissään, tai rukoiltava voi tuntea lämpöä. Ei se ole välttämätöntä, mutta joskus Jumala antaa tällaista kokemusta. Puhutaan hengen palavuudesta, se lämmittää. Se lämmittää. Viitta, joka antaa meille jumalallista lämpöä, on tärkeää rukoilla. Rukous myöskin suojaa meitä. Se suojaa monilta asioilta. Seurakunta, joka rukoilee Kristuksen nimessä paljon, on suojattu seurakunta. Tunnettu sanajulistaja Uuno Palonen, jonka veljen tyttären viime vuonna siunasin haudan lepoon, kirjoittaa kirjassaan Rakkaus rakentaa sivulla 92 sota-ajoista näin. Oli sellainen erikoinen halu rukoilla. Uskon, että rukousten avulla varjeluin tuhoutumasta hengellisesti, sielullisesti ja ruumiillisesti. Kuinka paljon siellä olikaan kiusauksia. Samoin kuin seurakunta on yksilö uskovakin iskukykyinen pimeyden henkivaltoja vastaan rukoustaistelun avulla. Rukous suojaa. Kun rukoilet, olet suojassa. Se antaa suojan pahuuden henkiolentoja vastaan. Rukouksessa on valtava voima. Ja seurakunta on yhdessä kutsuttu rukoilemaan. Tässä sanottiin, että tehkää tämä kaikella rukouksella. Eli tehkää tämä pukeutuminen Jumalan sota-asun kaikella rukouksella ja anomisella. Samalla kun me pukeudumme näin kuvitteellisesti kaikkiin näihin sota-asun kuuteen osaan, me rukoilemme. Ja kun me pidämme sitä sota-asua yllämme, me rukoilemme. Se antaa siihen niin kuin sellaisen silauksen loppupisteen. Me tarvitsemme rukoillessamme kaikkia näitä sota-asun osia. Me tarvitsemme vanhurskauden haarniskaa. Se on puhtaus Kristuksen kalliissa veressä. Raamattu sanoi, että Jumala ei kuule syntisiä. No Jumala sitten tietysti määrittelee sen, mikä synti estää joskus rukousta tulemasta kuulluksi. Jos hän katsoisi aina kaikkiin meidän synteihimme, eihän voisi auttaa meitä ollenkaan, koska me olemme kuitenkin kaikki syntisiä, armahdettuja syntisiä. Mutta Jumala tietää, mikä synti saattaa estää rukouksen tulemisen kuulluksi. Esimerkiksi anteeksi antamattomuus tai katkeruus saattavat olla sellaisia tekijöitä, jotka pitää panna pois. Me tarvitsemme rukouksissamme myöskin uskon kilpeä. Raamattu kehottaa meitä rukoilemaan uskossa, jos me emme ano uskossa, me emme mitään saa. Tarvitaan uskoa. Et sinä voi rukoilla Jumalaa ja sitten kun et saa sitä, mitä pyydät, sanoit, että no kyllähän minä tiesinkin, että minä sitä kuitenkaan sieltä saa. Ei, sinun täytyy uskoa. Ja Jumalalla on tapana vastata rukouksiin.
Sinä tarvitset myöskin pelastuksen kypärä, ja nyt tullaankin tärkeään aiheeseen. Pelastuksen kypärä, kuten muistamme, viittaa ajatusmaailmaan. Kun sinä rukoilet, sinun ajatusmaailmasi täytyy olla kiinnitetty Jumalaan. Eräs poika tuli aikoinaan uskoon. Hän todisti uskoon tulostaan äidilleen. Äiti sanoi, voi hyvänen aika, nyt ne ovat aivopesseet sinut. Näinhän meistä helluntaalaisista joskus ajatellaan, me aivopesemme ihmisiä. Nyt ne ovat aivopesseet sinut. Ja poika vastasi, kuule äiti, jos sinä tietäisit, millaisia minun ajatukseni olivat ennen uskoon tuloani, sinäkin olisit sitä mieltä, että kyllä aivopesua tarvittiin. Me tarvitsemme joskus aivopesua, että meidän ajatuksemme ovat oikeita ajatuksia, että meidän mielemme on uudistettu, että meillä on Kristuksen mieli. Kristuksen mielellä varustettu kristitty pystyy rukoilemaan oikeita rukouksia. Meidän on monesti vaikea rukoilla, koska ajatukset sinkoilevat sinne ja tänne. Mutta pelastuksen kypärän alla meidän ajatuksemme voivat olla pyhitettyjä ja Jumalaan kiinnitettyjä. Me tarvitsemme rukousta. Ja olen joskus sanonut, että vaikka et sinä muuta rukousta jaksaisi rukoilla, rukoile edes se Isä meidän rukous joka päivä. Rukoile se ajatuksella. Mieti mitä rukoilet. Rukoile edes se, vaikka et muuta jaksaisi rukoilla. Onhan se rukous, jonka Jeesus opetti. On mahtavaa, että me voimme rukoilla oikeastaan ihan missä tahansa. Ei aina tarvitse rukoilla ääneen, ei aina tarvitse polvistua rukoillakseen. Voi rukoilla tietä käydessä, nukkumaan mennessä, jopa syödessään. Voi aina rukoilla ajatuksissa, ja silloin niiden ajatusten pitäisi olla kirkkaat ja Kristukseen suunnatut. Käännä katseesi Jeesukseen. Me tarvitsemme uskovina sitä ylistyksen viittaa, joka lämmittää ja suojaa meitä. On tärkeää palvoa ja kunnioittaa Jumalaa. Psalmissa 22, jakeessa 4 sanotaan, että Jumalan istuin on Israelin, niin minkähän? No kiitos virten keskellä. Ja täytyy sanoa, että minä joskus kaipaisin seurakunnassa enemmän suoraa ylistystä ja palvontaa ja kiitosta. Me emme niin kuin oikein pääse siihen tavallisissa tilaisuuksissamme, emmekä me voi tehdä sitä. Sen täytyy niin kuin tulla, mutta jos me emme ota sitä ensimmäistä askelta, niin emme koskaan pääse siihen ylistykseen. Meidän tulisi oppia ylistämään, koska Raamattu puhuu niin paljon ylistyksestä. Se puhuu kiittämisestä. Sinä voit kiittää kielillä, jos sinulla on kielillä puhumisen armolahja. Ellei ole, sinä voit pyytää sitä Jumalalta, tai sitten voit kiittää ymmärrykselläsi. Taivaassa ylistetään paljon. Tiedätkö muuten, miksi siellä ylistetään? Koska siellä ei tarvita enää mitään. Ei tarvitse esittää pyyntöjä. Anna tätä, anna tuota, näinhän me yleensä rukoilemme. Anna sitäkin vielä. Siellä vain ylistetään, kun kaikki on jo saatu. Täällä maan päällä me voimme kuitenkin ylistää, vaikka me olisi ihan kaikkea saaneetkaan, mutta minä haluan sanoa sen, että ei se ylistys ole kuitenkaan mikään patenttiratkaisu mihinkään. Jotkut menevät tässä Jumalan sanan ohitse ja keskittyvät vain ja ainoastaan ylistykseen. Ei rukous ole pelkkää ylistystä. Mutta on hyvä välillä ylistää ja antaa kunnia Jumalalle ja kiittää häntä ihan seurakuntana. Ei se ole väärin. Tämä Efesolaiskirjan 6. luvun jae 18 puhuu kuitenkin enemmän esirukouksesta. Esirukouksen maailma. Se on tärkeä maailma. Eräs englantilainen käännös kääntää tämän, tehkää tämä kaikilla rukouksen lajeilla. Sekin voi olla oikea käännös.
on monenlaista rukousta. Aivan samalla tavalla kuin on monenlaisia pallopelejä, pesäpalloa, jalkapalloa, koripalloa, lentopalloa. Niitä pelataan vähän eri säännöillä, mutta kaikissa käytetään palloa. Samalla tavalla rukouksen maailmassakin on eri rukouksen lajeja. On anomista, on sopimusrukousta, on ylistystä, on avun huutoa, on yhteistä rukousta, on rukousta hengessä, on uskon rukousta, on taistelurukousta. Niissäkin vallitsevat hiukan eri säännöt, mutta se kaikki on sitä samaa rukousta, joka kohdistetaan Jumalaan. Tässä jakeessa 18 puhutaan todellakin esirukouksesta. Mitä on esirukous? Se on juuri sitä taistelurukousta, josta me luimme roomalaiskirjeestä. Rukoilkaa minun puolestani. Paavali tarvitsi rukoustukea omissa kamppailuissaan. Sana esirukous mainitaan vain yhden kerran Raamatussa, se on ensimmäisen Timoteuskirjeen 2. luvun jakeessa 1. Siellä Paavali kehottaa pitämään esirukouksia. Mutta tämä ajatus esirukouksesta tulee esille valtavan monissa Raamatun teksteissä. Vanhassa testamentissa Abraham oli esirukoilija. Hän rukoili muun muassa Lootin puolesta. Mooses oli esirukoilija, ylipappi oli esirukoilija. Monet profeetat, kuten esimerkiksi Daniel, olivat esirukoilijoita. He rukoilivat kansansa puolesta. Uudessa testamentissa Jeesus oli esirukoilija ja yhä taivaassa, vaikka sitä vaikea käsittää, hän rukoilee meidän edestämme. Että jos sinulla ei niin kuin yhtään maallista esirukoilija ole, niin on sinulla ainakin yksi esirukoilija taivaassa, ja eikö hän siellä ylhäällä ole paras kaikista. Alkuseurakunta harjoitti esirukousta, esimerkiksi Pietarin puolesta, kun tämä oli vankeudessa. Esirukoilija asettuu toisen ihmisen asemaan. Hän rukoilee toisen ihmisen puolesta. Joskus hän rukoilee hengessä, niin kuin tässä tekstissä sanottiin, rukoillen joka aika hengessä. Joillakin teistä saattaa olla sellainen kokemus, että Jumala laittaa teidät rukoilemaan hengessä jonkun ihmisen puolesta. Teillä voi olla sellainen armoitus. Jumala laittaa teidät rukoilemaan, kokemaan tuskaa ja ahdistusta jonkun puolesta. Se on esirukousta hengessä, se on taistelurukousta. Parhaimmillaan. Ja kun sinä rukoilet, sinä näet, että se asia viedään voittoon. Tässä kehotettiin rukoilemaan kaikkien pyhien puolesta. Eräs Raamatun mainitsema esirukoustaistelija oli Epafras, Kolossalaiskirjeen 4. luku ja 12. Tervehdyksen lähettää teille teikäläinen Epafras, Kristuksen Jeesuksen palvelija, joka rukouksissaan aina taistelee teidän puolestanne, että te pysyisitte täydellisinä ja täysin vahvoina kaikessa, mikä on Jumalan tahto. Epafras oli perustamassa Kolossan seurakuntaa. Hän näki suuria voittoja Kolossassa. Ja hän otti oikein sydämen asenteekseen sen, että hän rukoilee ja taistelee kolossalaisten puolesta, että he pysyisivät täydellisinä ja täysin vahvoina kaikessa, mikä on Jumalan tahto. Ja tässä seuraavassa jakeessa sanotaan, että hän näki vaivaa myöskin niiden hyväksi, jotka ovat Laodikeassa ja niiden, jotka ovat Hierapolissa. Elettiin noin vuotta 61 tai 62. Hän rukoili laodikealaisten puolesta. Mentiin 30 vuotta eteenpäin ja Laodikea oli se, mikä se oli, kuten ilmestyskirjasta tiedätte. Mitä oli tapahtunut? Eikö enää löytynyt uusia esirukoilijoita? Eikö enää löytynyt uusia, jotka olisivat rukoilleet tuon seurakunnan puolesta? Epafras meni ikuisuuteen.
Eikö löytynyt ketään, joka olisi jatkanut hänen rukoustyötään esimerkiksi Laodikean puolesta? Minä sanon, että on tärkeää rukoilla seurakunnan puolesta. Me tarvitsisimme sellaisia rukousjoukkueita tai rukousryhmiä, komppania on ehkä vähän liian suuri käsite, jotka rukoilevat seurakunnan puolesta. Minä uskon, että tässä seurakunnassa sellaisia on. Ihmisiä, jotka ottavat oikein asiakseen rukoilla tämän seurakunnan pyhien puolesta, tämän kaupungin puolesta ja myös pelastumattomien ihmisten puolesta. Me tarvitsemme tällaisia rukousjoukkueita. Sillä ilman rukousta ei hengen maailmoissa saada aikaan niitä liikkeitä, jotka Jumala tahtoisi siellä tapahtuvan. Muista rukoilla seurakunnan puolesta. Muista rukoilla kaikkien seurakunnan jäsenten puolesta, sivuun jääneiden puolesta. Minä iloitsen siitä, että tässä seurakunnassa rukoillaan. Täällä on paljon rukousta. Ja kun minä tulin ensimmäiseen rukoustilaisuuteen, minä sanoin, että täällä on rukouksen henki. Täällä on rukouksen henki. Apostoli Paavali liittää itsensäkin tähän samaan rintamaan. Hän tunnustautuu ihmiseksi, joka tarvitsee esirukousta. Ja minunkin puolestani, että minulle, kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin salaisuutta. Paavali ei sanonut, että rukoilkaa minulle uutta hevosta. Tai rukoilkaa minulle uutta Aasia, tai rukoilkaa minulle merenranta huvilaa, jossa voin viettää eläkepäiväni, tai rukoilkaa minulle kaukomatkaa, lomamatkaa jonnekin. Ei, vaan hän sanoi, rukoilkaa minun puolestani, että kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat ja rohkeus julistaa evankeliumia. On hienoa, että täällä sunnuntaitilaisuuksien edellä on tämä rukoushetki. Monet tulevat rukoilemaan. Minä kiitän jokaista, joka tekee niin. Se on tärkeää työtä. Ja totta kai jotkut rukoilevat varmasti kotonaan näiden tilaisuuksien puolesta. Me emme tule tänne rutiinin vuoksi. Me emme tule tänne huvin vuoksi, vaan me tulemme sitä varten, että Jumala voisi ilmestyä näissä tilaisuuksissa. Että me voisimme vahvistua ja saada uutta voimaa. Näitä tilaisuuksia on hyvä siunata Jumalan edessä, ja niinhän te teettekin. Ja minä uskallan sanoa, että mitä enemmän sinä siunaat näitä kokouksia, sitä parempia kokouksia sinä saat. Eli siinä palvelet niin kuin omaakin etuasi. Jos haluat parempia tilaisuuksia, rukoile ja siunaa näitä tilaisuuksia enemmän. Se, joka täällä sanassa palvelee, tarvitsee rukousta. Kun minä suuni avaan. Helluntaiherätyksessä oli kai joskus sellainenkin ajattelutapa, että kun puhuja astuu puhujapulpetin taakse, Jumala täyttää hänen suunsa. Siinä vedottiin tuohon Raamatun lauseeseen, että avaa suusi, niin minä sen täytän. Ja tilaisuudet olivat ehkä sitten joskus sen mukaisia. Eräänä päivänä, kun tämä asia jälleen oli esillä, helluntaiherätyksen erikoislaatuinen saarnamies Pekka Lattu sanoi, kyllä, Jumala sen täyttää, ilmalla. Hän tarkoitti sitä, että olisi hyvä hieman valmistautuakin siihen saarnaan ja sen pitämiseen. Että ei voi niin kuin mennä puhumaan ja ajatella, että kun minä suuni avaan, niin kyllä sieltä alkaa tulla Jumalan sanoja. Olen joskus sanonut, että tuo etupenkki on saarnaajankin katumuspenkki. Kun hän tulee siihen ennen tilaisuutta, hän katuu sitä, että valmistautui niin huonosti. Ja kun hän tulee saarnan pidettyään takaisin siihen penkkiin, hän katuu sitä, että ylipäätään piti koko saarnan. Tämä voi olla tällaista. Ja nyt ymmärrät ehkä sen, miksi me
julistajat tarvitsemme esirukouksianne. Me tarvitsemme niitä. Paavali tarvitsi niitä. Oikeat sanat. Niitä tarvitaan. Sanoja Jumalan sydämeltä, sanoja sinulle, joka ehkä kaipaat, että Jumala puhuu sinulle. Joskus tarvitaan myöskin Paavalin perään kuuluttamaa rohkeutta. Tarkoitus ei ole se, että nämä puheet ovat vain sellaisia puolilämpimiä selkään taputteluja, että olette vaan hyvin menee, vaan joskus siinä voi olla jotain muutakin. Minulla on täällä tällainenkin kirja kuin C.T. Studin Suklaasotilas. Eräs nyt jo ikuisuuteen siirtynyt sisar jakoi näitä vanhimmistoveljille ja muillekin. Hän oli ilmeisesti sitä mieltä, että vanhimmistot ovat sellaisia, että ne tarvitsevat annoksen tällaista tekstiä. Suklaasotilas. No, suklaasotilas on sellainen, josta ei löydy yhtään suolaa. Ei yhtään suolaa. Sulaa sateessa. Kun taas meidän pitäisi olla jaloja Jeesuksen Kristuksen sotilaita, jotka kestävät taistelussa. Me emme saa olla suklaasotilaita. Me emme saa olla mielistelijöitä, vaan joskus täytyy myös olla suolaa meidän sanoissamme ja toiminnassamme. Ainoastaan sellainen sotilas kestää taistelussa. Olkaamme sotureita, olkaamme rukoussotureita. Taistelkaamme Jumalan seurakunnan puolesta. Tämä oli nyt neljäs ja viimeinen saarna tästä aiheesta. Ja loppusanoiksi haluan jättää seuraavat lauseet. Pukeudu ja pyri pukeutumaan joka päivä Jumalan koko sota-asuun. Tee se kaikella rukouksella. Rukoile pyhien puolesta. Rukoile pyhien puolesta. Silloin sinä itsekin saat siunauksen Jumalalta. Nyt rukoilemme. Onko meillä rukous- tai kiitosaiheita? Monia käsiä on ylhäällä. Jos joku suullisesti tahtoo jotain sanoa, niin sekin onnistuu. Joo, kiitetään yhdessä. Ja siellä. Muistetaan kuppilatyötä. Muistetaan näitä kansoja. Hyvä. Nyt tehdään jotain poikkeuksellista. Nyt noustaan ylös, olkaa hyvät. Ja jos voit, kun täällä on puhuttu yhteydestä, niin laske kätesi sen vieressä tai edessä tai missä olevan henkilön ylle. Tai jos et voi laskea kättäsi hänen ylle, niin laske se sitten itsesi ylle, vaikka olkapäällesi. Mutta pyydän, että me siunaamme tässä toinen toisiamme ja rukoilemme, että Herra koskettaa ja ilmestyy. Me tarvitsemme joskus kosketuksen voimaa, joskus sitä toisen kosketuksen voimaa. Herra, me kiitämme sinua siitä, että olemme tähän saaneet tänään tulla. Herra, me kiitämme rukouksen voimasta, me kiitämme ylistyksen viitasta, me kiitämme siitä, että sinä olet antanut meille avoimen tie sinun luoksesi. Herra, sinä näet meidät tässä sinun edessäsi. Me kunnioitamme ja ylistämme, kiitämme ja palvomme sinua, me siunaamme toinen toisiamme. Herra, anna meidän kättemme kautta kulkea sinun voimasi, kun me toteutamme sitä sanaa, että me laskemme käteemme toistemme ylle. Herra, kiitos siitä, että sinä voit tässä hetkessä auttaa niissä asioissa, missä apua tarvitaan. Sinä voit parantaa, sinä voit uudistaa, sinä voit täyttää pyhällä hengellä. Kiitos, Herra Jeesus, siitä, että sinulla on annettavana siunausta meille. Me saamme puhdistautua sinun pyhän veresi alla. Me saamme pukeutua vanhurskauden haarniskaan ja samalla tähän kiitoksen ja ylistyksen ja esirukouksen viittaan me saamme rukoilla toistemme puolesta. Herra, kiitos siitä, että sinä olet auttanut, niin kuin Anja sanoi, sinä olet auttanut, me yhdessä ylistämme ja kiitämme siitä.
Kiitämme siitä, että sinä vielä monia autat, meitä kaikkia sinä autat. Ja näet nuo rukousaiheet, Herra, mitä tässä esitettiin, niin kiitos siitä, että sinä niissä asioissa ilmestyt, Herra. Kiitos siitä, että sinä autat kansakuntia, sinä autat tätä seurakuntaa, sinä autat meitä itse kutakin meidän tehtävissämme. Siunaa seurakuntaa, siunaa näitä pyhiä sinun edessäsi, siunaa näitä työmuotoja, kuppilaa ja monia muita työmuotoja, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet hyvä ja armollinen meitä kohtaan. Ja sinä haluat, että me voitamme meidän omat taistelumme. Anna meille armo pukeutua joka päivä sinun sota-asuusi. Pitää sitä yllämme ja tehdä se kaikella rukouksella. Herra, kiitos siitä, että sinä olet ylistyksen, kiitoksen ja kunnioituksen arvoinen. Ja sinulla on paljon hyvää varattuna meille tuleviin päiviin nimessäsi. Aamen. Istukaa, olkaa hyvät. Kiitämme Jumalaa ja Vesaa tästä mainiosta opetuksesta, rukouksesta. Ja kiitän myös Johanneksen poikia ja Sädettä musiikissa palvelemisesta ja Karia miksauksesta ja Jounia kuvauksesta ja kaikkia, jotka olette tulleet mukaan. Niin kiitos tästä, että olemme saaneet yhdessä olla koolla. Nyt Johanneksen pojat tulevat tässä vielä laulamaan ja sitten on esirukouspalvelua, jos vielä on asioita, joiden puolesta haluat, että rukoillaan. Täällä on Vesaa ja vanhemmistoa ja esirukouspalvelijoita, jotka voivat olla tässä palvelemassa. Ja sitten päättelemme sen jälkeen ja toivotan teille jokaiselle siunattua viikkoa ja tervetuloa tuleviin tilaisuuksiin.
Elämäni kaikki, sä kannoit mun Jeesukseni. Ne anteeksi viimeistä myöten, sä annoit mun Jeesukseni. Sua kiittää, kun tahtoisin siitä, ei siihen. Jeesus minut joukkoon juhlimaan.
joka ääristä maiden ompi kottu taivaisiin. Mutta Jeesukseen mä ensin katson vaan. Hänet haavoistansa tunnen, jotka tähteni Golgatalla sai. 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 Thank you.